Aloita merkitsemällä porattavien reikien paikat ohjeiden mukaisesti. Poraa reijät ja puhdista ne huolellisesti pölystä ja roskista. Tämä varmistaa, että ankkuri asettuu oikein. Aseta ankkuri paikoilleen ja varmista, että se ulottuu täysin reijän pohjaan. Kun ankkuri on kiinnitetty, aseta säätölevy ja konsoli ankkuriin. Aseta aluslevy paikalleen ja kiinnitä mutteri kevyesti käsin. Käytä vasaraa konsolin korkeussäätöön siirtämällä säätölevyä vasemmalle tai oikealle. Varmista, että kannake-elementti on tasainen ja kiristä mutteri vaadittuun momenttiin. Kun konsoli on asennettu, asenna tiilisiteet niiden ohjeiden mukaisesti. Tee iskuporakoneella oikean kokoiset reijät tiilisiteille ja asenna tiilisiteet oikeaoppisesti. Kun tiilisiteet on asennettu, voidaan asentaa eristeet ja tukea ne tiilisiteisiin vastinlevyillä. Tämän jälkeen voidaan jatkaa muurausta. Huomioi muuratessa, että tiiliside taivutetaan tiilimuurauksen saumaan.